11 nurkilla se juttu. Oho. Jaa, mutta te olitte silloin tietysti kirkossa. Minä olin nukkumassa. Verhot kiinni. Niin minä valvoin kyllä eilen vähän myöhään. Joo. Nukutteko te muuten ikkuna auki? Silloin te varmasti olisitte kuullut jotain. En nuku koskaan ikkuna auki. Se on hyvä. Se on oikein viisaasti tehty. Nimittäin tunsin kerran yhden ulkomaalaisen oikein hyvin. Se oli toi Englannin ulkoministeri. Mä olin silloin noissa semmosissa turvallisuushommissa ja sen piti yhtenä aamuna mennä tuonne Valkeakosken paperitehtaille puhetta pitää ja eihän sillä äijäpahalla ollut minkäänlaista tietoa tästä Suomen talvesta. Joo, no se meni ehtoolla nukkuun tälläs hampaat vesiklasi ja klasin siihen ikkunalauralle ja nukkui ikkuna auki niin kuin englantilaiset pruukaa. No aamulla kun se heräsi, niin vesilasi oli umpiässä ja hampaat siinä kiinni niin kuin alkojouluna. Ai ja ette usko kulkea tästä ukkopahaa. Harmitti kun täytyi pitää julkinen puhe pelkillä ikenillä.